Tervetuloa jälleen Niirana ja Marjo Korpi podcastin pariin. On Niirasen Miikka, apologiaalinen vastaava opettaja kansanlaitosopistolla ja vieressä istuu Santeri Marjo Korpi, uusi tielehden päätoimittaja. Tervetuloa. Tänään meillä on aihe, joka liittyy muun muassa siihen jollakin tavalla taustana, että jos olet seurannut uutisia, niin Harvardin yliopiston rehtori joutui eroamaan, kun hänellä oli ylivoimaisen vaikeaa muun muassa kiistää tai siis tuomita antisemitismia omalla kampuksellaan. Ja, ja, muillakin kampuksilla. Tai sitten toisaalta sellainen ää, kihkeitä, tunteita herättävä aihe kuin että transmiesten urheilu naisten sarjoissa. No me ei sitä, että näissä ainakin taustalla vaikuttamassa on sellainen asia kuin postmodernismi, postmoderni filosofia. Ja, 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 jos sä katsot tämän jakson, niin sä ehkä olet vähän viisaampi siitä, että miten, mistä ne osin kumpuaa nämä ilmiöt ja, ja tota, miten niihin voisi kristittynä suhtautua. Ja, ja, ja sitten jos on vielä hyvä lähestymistapa tämä kristittyjen suhtautuminen ja et ole vielä kristitty, niin harkitsepa tulemista kristityksi, <hysy> vaikka vaan senkin vuoksi. Mutta nyt hei Santeri, sinä olet tässä nyt se asiantuntija roolissa ja mä kyselin ja kommentoin. saat lukenut äh, läjän näitä kirjoja joskus tai ainakin, ainakin monia hyviä, niin tota, määrittele, määrittelepä nyt tähän alkuun, että mitä se postmodernismi on. No toi on niin vaikea kysymys, että se on… Melkein mahdoton vastata. Eli postmodernismi on hyvin vaikeasti määriteltävä ja semmoinen määritelmiä pakeneva liike. Mutta ehkä helpoin tapa jotenkin lähestyä sitä on verrata sitä edeltävää aikaa. Eli se nimi postmodernismihan suomeksi tarkoittaa niin kuin modernin jälkeistä aikaa. Eli meillä on tämmöinen aika kuin moderni ja sitten meillä on se jälkeinen aika. Ja, ja jos me lähdetään sitä modernista liikkeelle, niin sitten me voidaan ehkä ymmärtää jotain siitä, mitä se modernin jälkeinen on. He voi sanoa, että tämä moderni aika on siis valistuksen jälkeen seurannut aikakausi, jota kuvaa teollistuminen, maalistuminen, rationalismi, luotto siis järkeen ja tämmöiset valistuksen perusajatukset sinä aikana löi läpi ajateltiin, että ihmiselämään löytyy tieteen, tekniikan ja talouden kautta kaikki ratkaisut. Ja, ja siihen liittyi myös tämmöiset suuret kertomukset. Oli suuri tieteellinen totuus, joka tavoitti kaiken ja maailman kuvaa pyrittiin pelkistämään tähän tieteen alle esimerkiksi. Ajateltiin myös sillä lailla perinteisesti, että kieli vastaa todellisuutta ja, ja jollakin tavalla ehkä oli tämmöinen tietty patriarkalistinen maailman järjestys tai kuva vielä ja, ja tuota, kristillinen seksuaalikäsitys oli, oli voimissa kuitenkin moderna aikana, vaikka se tietyllä tapaa saattoi hyökätä sitten kristiuskon totuusväitteitä vastaan niin kuin järjen keinoin. Ja tämä moderni aika ehkä näin karkeasti sano, sanottuna niin jatku ainakin tuonne toiseen maailmansotaan, jolloin sitten nämä modernit ideologiat etupäässä siis kommunismi ja fasismi alkoivat sotimaan sitten keskenään ja tästä järjen voittokulusta ei seurannutkaan suurta tieteellistä huippua, vaan tämmöinen järjetön verenvuodatus ja, ja tota, se sai sitten ihmiset vähän kyseenalaistamaan, että oliko tässä, tässä modernissa ajattelussa sittenkään järkeä. Ja sitten sen jälkeen, tietenkin 1960-luvulta alkaen on sitten tullut tätä postmodernia ajattelua, joka, joka, syntyi etenkin Ranskassa ja aluksi filosofisena suuntauksena. Siellä oli tiettyjä tämmöisiä vasemmistoajattelijoita, intellektuelleja, jotka alkoi luomaan sitten tätä postmodernia teoriaa ja voitaisiin mennä niihin kohta. Mennään, mennään, niihin ihan kohta. Ehkä vielä pysähdytään, jos miettii vaikka jotain esimerkkiä siitä, että minkälainen tai kuka ehkä niminä jopa voisi olla tämmöinen edustava esimerkki modernin ajan ajattelijasta, niin voisi, ehkä voisi olla tämmöinen niin kuin – Tota, ateistinen ateistinen mies voisi olla nimenomaan se, johon tiivistyy paljon tästä niin, kuin, ää, tai tämmöstä, niin kuin eetoksesta. Ja mä oon monesti sanonut, että niin kuin viihdemaailmassa paras esimerkki on Sherlock Holmes. Joo. Eli hänhän on tämmöinen tutkija, joka Ehdottoman varmasti johtopäätöksistä tai havainnoista päättelee totuuden ja se menee aina oikein. Siinä ei ole mitään sitä epävarmuuden ongelmaa, että hän aina selvittää sen murhaajan. Ja ne on niin usko tämmöiseen tieteeseen niin vahvaa, että niistä havainnoista pystytään oikeasti se totuus varmasti selvittämään. Tämä on tämmöinen, tietyllä tapaa modernin ihmiskuva, modernin ajan ihmiskuva ja maailmankuva. Joo, ja tämmöistä niin kuin tiedeuskoista ajattelua mm, voisi varmaan mm, sanoa. Mm, mm. Joo, se, se on oma, omakin käsitys tästä, että nimenomaan, ja, ja, mitä itse asiassa oma opiskelutausta Otaniemessä on niin kuin antanut ymmärtää, että siellä, tänähän perinnöt elää, elää, edelleen, ja, ja tota, teekkariopiskeluaika oli sellaisten ihmisten keskuudessa elämistä, jotka allekirjoittaa tämän modernin, niin kuin, joiltakin isoilta osin ainakin. No mennään sitten näihin ranskalaisiin filosofeihin, eli tota, Ketkä nyt oli niitä vasemmistointellektuelle ja patonkikainalossa ja, ja parisilaisissa kahviloissa ryystämässä punaviinia, jotka mietti näitä tota, tämän aatesuunnan keskeisiä ajatuksia? Lähdetäänkö jostain kuuluisimmasta liikkeelle? Joo, mä itse nostin tähän nyt vain kolme nimiä, koska meillä on hyvin rajattu aika. Ja mä ajattelin, että heidän kauttaan niin jotain avautuu siitä, mitä se postmoderni ajattelu on. Ja mä lähden eka liikkeelle Jack Derridasta – Jacques Derrida. Mä en, mä en osaa ranskaa, mä en ikinä tiedä, miten Koska se Pitäisi, saa. Jack. Jack. niin. Pitäis lausua. Mutta siis. ja häneltä on tullut tämmöinen termi kuin dekonstruktio, mikä on ehkä aika tuttu monistakin yhteyksistä voi olla. Ja se, mikä Derridan se perusajatus oli, Derridankin filosofiaa aika vaativaa, mutta ehkä sitä voi niin tälle karkeasti kuvata jotenkin sillä tavalla, että se on tämmöistä kielen filosofiaa, jossa ajatellaan, että kieli on ikään kuin itsenäisten merkkien järjestelmä, joka ei viittaa itsensä ulkopuolelle. Eli se ei tavoita lopulta todellisuutta, vaan kieli viittaa aina vaan toisiin sanoihin, ja me ollaan tavallaan koko ajan siinä kehässä, kielen kehässä ja niissä merkityksissä, mutta se ei ikinä päädy sinne oikeaan todellisuuteen, se, se meidän kielemme. Häneltä on tämmöinen lause, tekstin ulkopuolella ei ole mitään. Ja tavallaan siitähän siis seuraa, että, että että meidän puhe ei ikinä viittaa todellisuuteen, se ei ole totta, vaan, vaan se on vain niin tietynlaista puhetta, jota me tuotetaan. ja, ja Sitten Derrida näkee, että tämä kieli on aina tietyllä tavalla väkivaltaista sen vuoksi, koska se ei tavoita sitä todellisuutta, niin se kuvaa jollakin tavalla väärällä tavalla tai, tai sen kieleen tulee rakenteita, jotka, jotka on, on väkivaltaisia ja tekee hallaa ihmisille ja ja tämän dekonstruktion purkamisen tehtävä on se, että puretaan tämä kieli tällaisista väkivaltaisista polarisaatioista ja käännetään hierarkiat ympäri, jotka siellä kielessä on. Ja, ja siihen liittyy tämmöinen tietyllä tapaa koko, koko niin järjellisyyden, rationaliteetin kysealastaminen. Mutta, mutta tämän Derridan filosofian valossa on niin nähtävissä hyvin se, miksi nykyaikana nämä esimerkiksi tämmöiset vihapuhe, tämä vihapuhe niin keskustelu on niin, keskeistä, että ajatellaan, että nimenomaan sitä kieltä pitää suitsia, se on se väkivaltainen ja semmoinen asia, joka, joka niitä valtarakenteita jollakin lailla pitää yllä. – Aivan. Et, et, ja tästä näkökulmasta tulee hyvin sel, niin kuin ymmärrettäväksi se, että et, tuota, itse asiassa se termi väkivalta, joka perinteisesti on tarkoittanut fyysistä väkivaltaa ennen kaikkea, se laajenee yhä uusiin konteksteihin on hengellistä väkivaltaa, sinänsä ilmiönä tietysti jotain niin kartettavaa, mutta yhä uusi, useat, useampia asioita, jotka eivät ole fyysistä väkivaltaa, niin siihen perään voidaan laittaa väkivalta. Olisiko tässä jotain, niin kuin, ainakin sopii yhteen tällaisen ajattelun kanssa. Mm, joo. Ja itse asiassa, nyt kun puhutaan tästä väkivallasta, niin ihan oleellisesti toinen kaveri, jonka tässä voi heti nostaa esiin ja jatkaa, suoraan Michel Foucault myöskin ranskalainen filosofi, joka sitten taas niin analysoi valtaa ja sen suhdetta totuuteen. Ja, ja hänen, hänen ajatuksensa on se, että oikeastaan niin kuin totuutta ja valtaa ei voi erottaa toisistaan, eli aina totuusväitteet on tietyllä tapaa tietynlaista vallankäyttöä. Ja totuus on vaan tämmöinen niinku erilaisten väitteiden muodostamiseksi, säännöstelyksi, jakamiseksi, kierrättämiseksi ja toiminnaksi järjestäytyneiden toimintatapojen systeemi. Eli se on vaan, vaan niinku tämmöistä erilaisten väitteiden väittämistä, niinku ni, niiden legitimoimista ja ni, niille vallan antamista se, kun puhutaan totuudesta. Ja lopulta siis mitään totuutta ei ole olemassa, vaan se totuus on aina kehällisessä suhteessa valtaa pitäviin tahoihin. Eli se, mitä ihmiset yleensä pitää totuutena, niin on oikeasti Foucault mukaan vaan niin kuin kulloistenkin vallankäyttäjien intressien mukainen ajattelutapa, mitä, minkä he on niin sitten saaneet semmoiseksi yleiseksi hyvä, hyväksytyksi ajatteluksi. Eikö tämä muuten palaudu jossain mielessä niin kuin Marksinkin ajatuksiin siinä mielessä, että Marksilla on tämä niin kuin Oliko, jos muistan oikein, ne korjaa, jos on väärässä, mutta tämmöinen väärän tietoisuuden ajatus, jossa tota, proletariaatti ei ole tietoinen siitä roolista, mikä heillä tulisi olla. He ovat niin kapitalistin aivopesemiä ja se pitää niin kuin purkaa. On, on. Niin kuin mä sanoin, nämä oli kaikki vasemmisto ja nämä, kyllä siellä on, on, myös sitä. Mutta se, mikä tästä nyt niin kuin saadaan, saadaan sitten johtopäätökseksi, että nämä totuusväitteet on postmodernissa ajattelussa tämmöistä propagandaa, jonka tarkoituksena on väheksyä muita väitteitä kutsumalla niitä esimerkiksi taikauskoksi tai järjettömyydeksi. Että se on vain tämmöistä valtataistelua. Kaikki keskustelu on valtataistelua. Ja jos me tullaan tähän päivään, niin se on tavallaan pesiytynyt meidän kulttuuriin aika paljon, että ihminen, joka väittää, esittää totuusväitteitä, esimerkiksi uskonnon kontekstissa, niin nähdään monesti jollakin tavalla pelottavana, että se jollakin tavalla käyttää valtaa, kun joku sanoo, että tämä on totuus. Ja se tekee aika haastavaksi esimerkiksi semmoisen evankeliointityön tai myös apologian tietyssä mielessä, koska, koska sitten ihmiset jotenkin on omaksunut tällaisen ajattelun, että luontaisesti alkaa ajatella, että mikä tuolla on nyt taustalla. Että se ei voi olla totuus, se on jotain poliittista vallankäyttäjää. Ja esimerkiksi niin uskonnollisia yhteisöjä, niin niitä aika usein julkisessa keskustelussa aina niin ajatellaan. Se lähtökohta on se, että nämä on tämmöisiä poliittisia vallankäyttäjiä, jotka vain tekee tuota saadakseen sitä poliittista valtaa. Että se on, se on niin monesti se lähtökohta oletus, miten niitä kohdellaan. Ja tässä on tietenkin hedelmällinen maaperä sen vuoksi, että meillä on pitkä länsimaiden valtiokirkollinen perinne takana, jossa de facto on käytetty poliittista valtaa ja usein, usein hyvin väärin, ainakin siihen moraalisen standardiin nähden, jonka Jeesus itse asetti. Eri asiat, jos vertaillaan muihin tota, Politiikan ja niin uskonnon sekoituksiin, niin väittäisin, että pärjätään hiukkasen paremmin. Mutta joka tapauksessa se on, ei, ei ole niin kuin perätön syytös. Joo. Ja toki täytyy sanoa tästä, että niin kuin kaikissa harhaopeissa on niin tietty totuudellinen ydin, niin onhan se totta, että kieli on usein hämärää ja, ja siinä, siinä voi olla sitä käytetään niin kuin valtarakenteiden ylläpitämiseksi. Ja jokainen tietää, että jos kuuntelee Venäjällä uutisia tai muuta, niin se, se ei ole välttämättä totuutta. Ja, ja tota, Samalla lailla siis myös valta on sellainen asia, että sitä voidaan käyttää. Mutta sitten se ongelma, mikä tässä on, niin nämä niin kuin kiistää kokonaan just sen, että kieli ei tavoita mitään todellisuudessa. Tai että totuutta ei oikeastaan ole edes olemassa. Eli kaikki on pelkkää valtaa, josta seuraa sellainen hyvin nihilistinen ja pimeä maailmankuva, jossa ei oikeastaan mitään toivoa ole, koska kaikki on lopulta vaan valtataistelua ja tämmöistä joku näistä postmodernin, postmodernismi post isistä taisi sanoa ihan niin, että puhuminen on taistelua, että kaikki puhe, mitä, mitä mekin tässä to, tehdään, niin se on vain pelkkää taistelua, että ei, ei, jää niin mitään positiivista näköalaa maailmaa. Tulee kaikkien sota kaikkia vastaan niin, koko just ajan. Näin. Tähän nähden on mielestäni hyvin ironista. Muistan sellaisen kertomuksen Jacques Derridasta, että joku yhdysvaltalainen iso lehti, joskus oli New York Times, sillä oli julkaistu hyvin kriittinen arvio hänen kirjastaan, ja hän vihaisena kirjoitti vastineesi, että hän oli ymmärretty väärin, mikä tämän valossa, mitä juuri kerroit, vaikuttaisi olevan ihan järjetöntä, koska ei voi olla, ei ole mitään totuutta Jacques Deridan kirjasta, jonka voisi ymmärtää väärin. Joo, tämä Timo Eskola joskus sanoi luennollana, että se on tavallaan ironista, että nämä kaverit kirjoittaa hyvin pitkiä kirjoja, koska eihän ne kirjatkinhan on vaan sitä, ei ne tavoita todellisuutta, tai, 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 Fukon kirjat on ihan yhtä lailla vallankäyttöä, siis jos ottaa tähän omaan filosofiansa, että, että, ne, ne ei tavallaan pääse, pääse tätä tiettyä tekopyhyyttä tässä mielessä eroon, eroa, että ne väittää toista toista, mutta sitten se ei muka koskisi niiden omaa filosofiaa, niin, se niin, niin Kyllä. No sitten meillä on vielä, vielä tuota, Mä, mä, mä lunttaan näistä muistiinpanoista, että olet aikonut puhua vielä jostain kolmannestakin kaverista, niin annas nyt tulla sekin. Joo, jean Frank Lyotard. Ehkä lyhyesti voi vaan hänestä sanoa, että hän oli tämmöinen, joka vastusti universaalia metakertomuksia tai tämmöisiä yleis yleiskertomuksia, tai ehkä voidaan puhua suurista kertomuksista, jotka on tämmöisiä laajoja, yleispäteväksi pyrkiviä maailmaa selittäviä teorioita tai filosofioita, Sellainen voi olla esimerkiksi kristiusko tai eri uskonnot, niillähän on tämmöinen koko maailmaa koskeva kertomus. Mutta se voi olla myös vaikkapa tämmöinen historiallinen kehityskertomus, se että me matkaamme, kehitymme koko ajan kohti parempaa. Varmaan kommunismi on niin. Tai että usko tieteen kykyihin saavuttaa lopullinen tieto, sekin tämmöinen tieteellinen metakertomus voi olla, minkä moni on omaksunut. Tai että me voimme saavuttaa jonkun absoluuttisen vapauden, mikä voi olla tämmöisessä liberalismissa tai muussa, niin hän niin suhtautuu kaikkiin näihin semmoisena, että ei, mikään ei tarjoa, tarjoa niin kuin lopullista totuutta, ja hänen pointtinsa, että postmodernissa yhteiskunnassa ei voi olettaa tällaisten kertomusten edustavan kaikkea tai sisältävän kaikki olennainen, ja, ja ne ei tavallaan hänen mukaansa kykene oikeuttamaan totuusväittämiä. Ja sen seurauksena meidän keskustelu on hyvin keskeisenä tullut tämmöinen niin erojen ja moninaisuuden, moniarvoisuuden erilaisten kertomusten niin tavallaan se, että niitä niin kuin on ilmassa sitä arvostetaankin, että on, on niin kuin moniarvoista, että ei ole vain yhtä totuutta ja, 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 nähdään, että ne on tietyllä tapaa yhteensovittamattomia, mutta kuitenkin halutaan niitä pitää kiinni ja, ja tämä postmodernin aika ehkä luonnehtii sitten tämmöinen pienten kertomusten mikronarratiivien, kielipelien runsaus, että kaikilla on vähän, yksi ottaa sieltä tätä ja tuolta tätä, ja ne ei välttämättä ole millään lailla niin yhteensopivia, mutta, mutta silti se homma vaan menee näin, että on semmoinen paletti, mistä, mistä, kootaan sitten se maailmankuva. Joo. Voisiko tämä näkyy, tulee mieleen lennosta tällainen esimerkki, vaikka historian tutkimuksessa, meillä on perinteisesti, mitä historiaa opetetaan, on noita isoja pätkiä maailman historiaa kaikki koulussa, muistaa sen, mutta tämmöinen mikrohistorian tutkiminen on tullut muotiin, että, että, että ja millä on varmasti oma paikkansa, että me halutaan niin tietää vaikkapa juuri naisten osaa menneisyydessä, koska he eivät ole päässeet paljon historiaa kirjoittamaan. Mutta sen lisäksi, että se on itsessään oikeutettua, ja se on oikeutettua myös tästä näkökulmasta käsin. Joo. Mutta ehkä voi niinku sanoa, että jos nyt tämän pohjalta jotain tiivistystä tekee, että mitä tämä postmoderni ajattelu voisi olla, niin just se, että tieto on sitä pirstaleista, kaosmaista, meillä ei ole semmoista kokonaista maailmankuvaa tai selitystä, maailmankuvat on en, enemmänkin semmoisia peilejä ihmisten mielessä, että se mitä sä ajattelet, niin kertoo sinusta, mutta ei maailmasta, että se on niin kuin, toi on sun näkemys ja toi on mun ja ne ei niinku pelaa yhteen välttämättä. Ja sitten samaan aikaan tämmöinen niin dekonstruktio, hyvin voimakasta kielellisten ajatuksellisten rakenteiden purkaminen, kieli ei tavoita todellisuutta, totuutta ei ole olemassa, sitten tämmöinen vahva relativismi aika usein, joka, jos nämä niin omaksuu täysin, niin tähän johtaa hyvin epätoivoon, ja siinä voi tietyssä mielessä olla sitten myös kristiuskolle iskun paikka. Sitten tää liittyy esimerkiksi näihin sukupuolikeskusteluihin, että halutaan purkaa semmoset sukupuolittuneet tavat puhua tai, tai tota, ihan koko sukupuolijärjestelmäkin, koska senkin nähdään jollakin lailla olevan sortavan sitten tiettyjä ihmisiä ja, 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 myös tämä feminismin tuleminen liittyy vahvasti tähän postmoderniin ajatteluun, ainakin nämä uusimmat aallot siinä. Ja tästä konkreettinen esimerkki vaikkapa erityisesti ehkä Yhdysvalloissa eh, progressiivisissa poliittisissa piireissä, niin vaikkapa Twitter-biossa on tyypillistä ilmoittaa omat eh, sukupuolipronomininsa, kun se englannin kerran on mahdollista. Ja, ja, tota, ja, jopa puheessa olen nähnyt Microsoftin niin, tota, sellaisia jotakin opetusvideoita, jossa miten firman sisällä kuuluisi tai muutenkin kuuluisi kommunikoida, niin esittäytyessä sitten sanotaan omat, omat, pronominit. Ö, tota, no nyt meitä kiinnostaa tietenkin kristittynä sitä, se sellainen ikään kuin analyysi siitä, että, et, no mikä tässä on niin mahdollisesti semmoista, joka haastaa meidän uskontaa, mikä, jos jotain semmoista, mikä mikä niin on, missä ollaan samalla puolella, kun sellaisenkin me yritetään aina, yritetään aina, aina ä, bongata. Niin tota, mitä sä näkisit, että jos aloittaa tästä ensimmäisestä, löytyykö semmoista niin kuin positiivista puolta, mihin voisi tarttua, että joo, tuossahan te ihan oikeassa. Niin, siis varmaan verrattuna sen moderniin, hyvin rationalistiseen maailmankuvaan, niin, niin postmodernin ihmisen voi olla tietty, tietyllä tapaa helppo esimerkiksi Samaistua ja uskoa esimerkiksi johonkin ihmeisiin tai, tai niin kuin johonkin tiettyihin kristiuskon peruskertomuksiin tai, tai johonkin äh, tota, ehkä niin kuin vaikka yliluonnolliset asiat ei välttämättä ole niin, niin mahdottomia tavallaan postmodernille kuin modernille ihmisille. Et sehän näkyy myös siinä, että semmoinen uushenkisyys on kasvanut valtavasti meidän aikanamme ja, ja ylipäätään ehkä. Niin kuin, jo, voi olla semmoista tiettyä avoimuutta myös, mitä ei ole ennen ollut. Mutta sitten toisaalta niin kyllä se tuo sitten sen vaikeuden, että se metafysiikka on niin erilaista, että esimerkiksi jos ei usko minkälaisen totuuden olemassaoloon, niin se on kuitenkin kristiusko ihan perus perusaksioomia, että Jeesuskin sanoo, että minä olen tietotuus ja elämä, että tavallaan, tavallaan on aika vaikea löytää sitten yhteistä väylää, väylää, jos kieltää, kieltää esimerkiksi sen totuuden näkee, että kaikki on vaan vallankäyttöä, niin se on, se on tavallaan semmoinen maailma, jossa, jossa Jumala ei sitten toimi, eikä sille jää mitään sijaa, sijaa toimia siellä. Jos, vaikka, jos miettii vaikkapa jotain isämeiden rukousta, tapahtukoon sinun tahtosi, niin se on, Jumala käyttää valtaa maailmassa. Ja Jeesus sanoi, että hänellä on annettu kaikki valta maailman loppuun asti. Tota, Tämä on kyllä joo sotia siinä mielessä aika, en voi olla ajattelematta sitä, että tässä toisen maailmansodan aikaan oli vähän niin kuin kultainen tilaisuus silleen, että joo, se modernismi meni konkurssiin silloin. Että oltaisiko voitu palata jo siihen asti niin kuin hyvin niin kuin älyllisissä piireissä niin kuin kristinuskoon, josta oltiin etäännytty jo hyvin pitkälle. Liberaaliteologian kultakaudet oli oli ollut menossa pitkän aikaa, Ni, niin tota, mutta ei sitten. No siis tietyllä tapaa siinä oli kiinnostava ilmiö, että samaan aikaan kun tämä 60-luvun radikalismi nousi ja myös nämä postmodernit ajattelijat alkoivat kirjoittaa teoksia, niin sitten oli Suomessakin esimerkiksi aika vahvat nuorisoherätykset ja meidän viimeinen, viimeiset isommat herätykset on nimenomaan sitä 60-luvulta. Se on totta, Että tavallaan, tavallaan, sitä oli myös sinne päin, että, että se, mutta – Nämä molemmat uomat on sitten jäänyt eloon, niin kumpikaan ei ehkä ole päässyt toista voitolle. Tai ehkä nyt voi sanoa, että yhteiskunnassa tämä postmodernismi on niin kuin vienyt voiton. Meidän, se on aika paljon vaikuttanut siihen, miten me ajatellaan, mutta, mutta myös sellaista hengellistä heräämistä siinä vaiheessa oli. Joo, se on totta. Ja käsittääkseni Suomi ei ollut ainoakaan maa, mutta tota, niin täällä nyt konkreettisena esimerkkinä voi, voi tämän sanoa. No jossain mielessä kuitenkin tässä näyttäisi siltä, niin kuin ne alun esimerkit sieltä Harvardista ja tuota urheilusta osoitti, että tässä on nyt ilmiöitä, jotka on ajamassa postmodernia niin kuin ajattelua ehkä itsensä kanssa konkurssiin. Et siis yhä enemmän ihmiset niin kapinoivat näitä asioita vastaan. Siis Pure Research Forum on julkaissut tutkimuksia muistaakseni, jossa sen jälkeen kun tästä niin transasiasta on ruvettu puhumaan julkisuudessa, niin vastustus sitä kohtaan on kasvanut. Ja ihan niin kuin, todella huomattavasti. Siis niin kuin, rahvaan parissa. Eli niin kuin, lähes kaikkien, ketkä niin kuin, ei sitä yliopistopiirissä allekirjoita. Ja, ja, tota, ja itse asiassa yliopiston sisälläkin, mutta se on vain korkealla riskillä sanot sen ääneen. Eli tota, toisin sanoen tässä nyt vaikuttaisi olevan jonkinlaiset murrosajat tämänkin osalta sitten menossa, että tämmöinen 60-vuotinen valtakausi näyttäisi rakoilevan. Varmaan on ja jos me viime jaksossa puhuttiin näistä nuorista miehistä, jotka on konservatiivisia ja jotka löytää kristiuskon. niin se on ihan jännä nähdä, että tuleeko tämä postmodernismikin nyt jollakin lailla tiensä päähän ja, ja mitä sitten seuraavaksi tulee sijaan. Mutta, mutta, joka tapauksessa on, on, ainakin selvää, että tuolla sosiaalisessa mediassa niin vähintäänkin on semmoinen aika voimakas myös vastareaktio näille ilmiöille. Et, en tiedä, johtaako se mihinkään, mutta sitä on ilmassa. Joo, ehkä sellainen muistutus varmaan tässä itse kullekin. Äh, niin kuin kristillisen kirkon piirissä elävällä on se, että aikakaudet tulee ja menee. Tämäkin on joku muotifilosofia, joka on alkanut ja sitten se joskus päättyy. Kyse on sit siitä, että miten miten me toimitaan, että karpe die, tartu hetkeen niin kuin kristittynä tässä, että se, on niin kuin, pitää seurata aikaa ja miettiä, että miten lähetystyötä voi vaikka tehdä, tehdä mahdollisimman tehokkaasti. Mutta tässä oli meidän, meidän jakso tästä postmodernismista. Mentiin korkeilla älyllisillä tota, taajuuksilla yläilmoissa ja, ja toivottavasti siitä selvyyttä sitten tuli, Tuli katsojille jonkin verran. Ei muuta kuin tykkäämään, kommentoimaan ja jakamaan tätä jaksoa maan ääriin asti. Kiitos huomioon.